Ensimmäisen alkuerän hän voitti Lahden Ahkeraajalla 2:51.22 ja sillä he varmistivat loppukilpailupaikan, eli vain voittajalle on tarjolla suora jatkopaikka. Helsingfors IFK aloittaa varsin vahvasti. Lähestytään ensimmäistä vaihtoa. Kaasuttaa kärjessä. Minkkelin kilpa veikon kakkosena Aino Tarkiainen ja Helsingfors IFK Eva Grönlund vie viestiä. Ja kun ollaan tuolla takasuoralla, niin kolmikko on irti. Seinäjoki, Mikkeli, Helsingfors IFK. Mikkelin viestiä vie nyt Silja Valtola, Seinäjoella Kamilla Viitamäki ja Helsingfors IFK:lla Venla Reunanen. Tämä kolmikko näyttää ratkaisevan erään voiton. Kamilla Viitamäki vie Seinäjoen viestiä ja Venla Reunanen siis Helsingfors IFK. Ja siellä on vaihdot. Viimeiset vaihdot suoritetaan pientä hämminkiä, mutta sama kolmikko yhä karussa. Mutta nyt meillä on sellainen 10 metriä, 15 metriä ainakin eroa tuossa. Se on Seinäjoen seudun urheilija Mia Saari, joka tuo viestiä. Tässä Foxy FK:lla asi olla karvi ja Mikkelin kilpaveikolla Helmi Siitonen. Erävoitto 2:57.65. Seinäjoen seudun urheilijat ja